Joo, morjes taas. Aikoinaan haluttiin yhteiskuvaa Ikikiennosta, joka teki Ryysyranta romaania Irvinistä, joka levytti Ryysyranta laulun. Menivät Kiannon luo ja siellä Kianto oli narissu, että mä en halua tavata teitä, menkää pois, menkää pois. Sitten kun Kiannolle lykättiin tuliaiset, konjakkia ja sikareita, niin oli todennut, jaa, ette taida mitään rosvoja ollakaan, jääkää. Ja valokuva saatiin. Huonompi juttu Irvinistä on se, että niin mukava kappale kuin Viuhahdus on, niin se on kyllä kopio. Yhdysvalloissa oli tämmönen duo Dean and Jean, vai oliko se Jean and Dean, kuin päin se oli. He teki kappaleen Hey Dean, Hey Jean. Vai oliko sekin toisinpäin, en nyt muista. Mutta kuitenkin YouTubessa, kun tämän kuuntelee, niin kyllähän se ihan selvä Viuhahdus on. Tämä kappale Veksi Salmista ihmetteli kovin, että miten tämmöinen vahinko Irvinen oli käynyt, vai oliko se tahallista. Se on mennä niin samanlainen, ettei se ole mikään vahinko. Mutta tekevälle sattuu, sanotaan. Ja Irvin saa semmoset anteeksi.